Morjens, morjens kaikille katsojille. Tervetuloa ohjelmaan, jonka nimi on tietenkin Videosäkki. Ja hei, vihdoinkin! Oi! Vihdoinkin se on täällä nimittäin. Tämmöstä ohjelmaa on pyydetty ainakin jo vuosi, ellei kaksi. Nimittäin tänään mä aion teille esitellä mun kaikki laitteistot. Eli mä käyn mun kotiteatterin läpi. Kaikki videot ja Blu-ray-soittimet, 4K-soittimet, mun vahvistimet, semmoset läpi tuolla. Mutta oikeastaan mä säästelin tätä videon kuvaamista tätä varten, kun mulla on oikein videokamera kuvata. Eli nythän on sopiva aika esitellä sitten tämä videokamera, mikä mulla on. Mulla on 4K Sony FDR-AX53 ja sit mulla on tämmönen mikrofoni siihen jalustassa kiinni nyt. Että tällä mä ajattelin sitten tästä edespäin kuvailla näitä videoita. Sieltä se hienosti pontsahti auki ja meikäläinen ottaa tosta tuon piuhan irti ja nyt aletaan kuule kuvaamaan. Oh, no niin, siellä! Moi! Mutta tää on Streamlabs OBS, millä mä oon kuvaillut näitä ja millä mä teen live-lähetyksiä. Siinä näette mun webbikamerat. Se oli tämmönen LG 4K webbikamera. Niillä mä oon lähettelen ohjelmia ja on tähän asti nautellut. Niin kuten huomaatte, niitä on kaksi. Sitten mulla on tässä tää huonompi mikrofoni Tronmax. Mikrofoni, millä mä oon äänitellyt sitten ääniä videoihin. Tässä on vessapaperirulla, millä mä niistelen nenää muun muassa. Sitten siellä brutselee. Tätä ei yleensä ei näy noissa lähetyksissä. Tietokone. Siellä on paljon tietoa. Jos ihmettelet, että mikä toi on noi, tuolla kotelon sisällä noi väriledit, niin ne on mun muistikapuloita. Mun piti ostaa tuohon tietokoneeseen, mä halusin lisää muistia, se on 32 gigaa muistia. Mä tilasin 32 lisää, mutta totta kai ne oli erilaisia muistia, niin ne ei, vaikka ne on täysin niin kuin, tiedätkö, niin kuin sarjanumeroltaan ja spekseiltään samanlaisia muistia kuin mitä mulla oli, niin eihän ne nyt tietenkään sitten eihän ne sitten tietenkään siinä toiminut siinä niin kuin yhteistyössä. Siellä tuli outoja ongelmia, joten mulla nyt on ylimääräiset 32 gigaa sitten muistia. Joo, semmoista. Sitten mulla on tässä näitä mun VHS-kovalevyjä. Tänne mä oon kaapannut VHS:iä. Mä oon tämmösen customi lootan niille rakentanut tästä tietokoneen räkistä. Siinä on 5 2 teratavun levyä sitten ja ne on USB-liittimellä sitten täällä tietokoneen perseensä kiinni. Siellä on näköjään muuten CD-asema on kanssa. Tässä näkyy mun SVHS-video, JVC-mallia joku. Täytyy kyllä sanoa, että JVC on kyllä aivan paska merkki. Niin kuin siis, ei muuta vikaa, mutta niin kuin siis toi, siis trackingi. Jossain niin kuin uudemmissa myyntikasiteissa varsinkin, niin trackingi ei niin kuin meinaa toimia millään. Tai se niin kuin siis kuva heittelee miten sattuu ja sitten saattaa olla niin, että ääni pörisee ja sä et oikein pysty mitään sille tekemään. Siis mä tiedän tän, koska mulla on 2 JVC-merkkiset videot ollut ja kummassakin oli se ongelma, satana. Täyttä paska. Mutta mennäänpä sitten tänne kotiteatterin puolelle. Pistetään ensin valo tänne. Kattokaas, tässä on mulla, mä yleensä käytän valona tätä tämmöstä LED-paneelia. Yksi on yleensä riittänyt kyllä. Se nyt ei ole päällä, mä pistän sen kohta päälle. Mutta jos nyt valoista puhutaan, niin tässä on mun tämmöstä LED-nauhaa tuolta Klaas Olssonilta. Ja tässä on tää tämmönen synttärivalo, tää on yleensä mulla päällä. Sit valo tuottaa nyt toikin toi makuuni homma, jos ootte miettinyt, niin mistä mun valot tulee. Siinä se on. Tää on, mä suosittelen tätä Klaas Olssonin LED-nauhaa, se on halpaa ja sillä saa kaikkein vänkiä efektejä aikaiseksi. Boom! No niin, nyt on valo päällä. Yleensä mä suuntaan tämän valon kohti kattoa, koska se on aivan tarpeeksi voimakas, sillä se tuottaa valoa koko huoneisto. Kuten huomaatte, mulla ei katossa kattovalo ollenkaan, joten mun täytyy tommoista käyttää, jos mä haluan tänne olohuoneeseen, niin sanottu olohuoneeseen tuoda sitten vähän enemmän valoa. Eli televisio on siinä. LG, joku mä pistän sen merkin tohon ruudulle. Tässä on hauska tämmönen, tässä on tämmönen vähän niinku Nintendo Wiin tyylinen kaukosäädet, että sä kursoria liikutat tälle. Tää LG Ultra HD Blu-ray soitin menee automaattisesti päälle. Se on
LG... Vittu kun ei näitä voi näitä koodinimiä aina näkyä tässä kotelossa. Mä pistän siihenkin se merkin sitten. Tai kirjoitan ruutuun ton sitten, mistä on kyse. Sitten mulla on tässä toinen soitin. Itse asiassa mulla on kaksikin soitinta. Tää alempi soitin oli mun vanha aluekoodivapaa Blu-ray-soiti. Mutta se nyt meni lopulta sitten rikki. Ja mulla on tässä nyt uudempi upscalen, paljon uudempi Panasonickilainen Blu-ray-soitin sit, mikä on aluekoodivapaa, missä on myös 3D-tuki. Että tää on yleensä ollut mutta parvella, että siellä mä oon katsellut 3D-filmejä, koska mennään kohta kattoon sinne parvelle. Siellä on mun 3D-televisio vielä. Semmonenkin reliikki multa löytyy. Sitten tässä alhaalla nähdään sitten toi subwooferi. Ei sitä sen enempää, se on subwooferi ja se pitää mukavaa semmoista alataajuutta, kun oikein luukuttaa hyviä uudehkoja toimintafilmejä tai kauhufilmejä, missä tätä subwooferia on hyvin hyödynnetty. Sitten mulla on siellä toinen etukaiuti ja tuolla on sitten toinen kaiuti on täällä. Se on mun toi modeemi tai reititin on tossa ylhäällä sitten. Jos ihmettelette, mikä toi boksi on, niin mulla ei puuttukin keskikaiutin, koska kerran kun vähän kännispäissä luukotettiin jotain huonolaatuista videoa YouTubesta, niin meni sitten rikki se keskikaiutin. Tässä on Yamahan RX-V777, elikäs mun äänentoiston ydin on siinä sitten, että kotiteatteri vahvistin 7.1. Yksi vahvistin on siinä, että tällä hetkellä tässä on HDMI-läpivienti ja piti olla 4K-läpivienti, mutta en mä ainakaan sitä saanut toimia. Joten tästä 4K-soittimista, kun sitten mulla on, onneksi tässä on niinku kaksi HDMI:tä ulos. Tai no, olisi sitten voinut käyttää optista liitintä, mutta kaksi HDMI:tä ulos tässä on ja sitten se toinen HDMI menee suoraan tähän sitten tähän. Joten siinä ei tarvitse vetää kuvaa niinku läpitte tässä. Oon ollut tosi tyytyväinen tähän kuvanlaatuun, että kyllä se OLED tuo helvetisti lisää syvyyttä. Kyllä te olette kattonutkin mun noita 4K-arvosteluita, että niistähän se parhaiten käy ilmi sitten se kuvanlaatu. No se nyt ei tietenkään tässä nyt varmastikaan välity tässä YouTube-videossa se, eikä tässä kun mulla on tämmönen tylsä ruutu siinä vaan, mutta niin kun, ottakaa mun sana siitä. Joo. Sitten mennään tähän vähän legasympään osastoon. Eli tässä meikäläisellä on Betamax-nauhuri. Tää on vähän tämmönen erikoisempi nauhuri. Tää on nimittäin kaksiosainen tää nauhuri. Eli meillä on tässä tää nauhuriyksikkö on tässä. Sitten tässä on tää niin sanottu tuner-yksikkö. Eli tästä jos... No niin, mulla ei ole kyllä... Mulla ei toi seinässä kiinni toi. Mutta niin kuin hieno laite ja varmaan aikanaan on tosi kallis kyllä. Mutta idea on siinä, että nämä on kaksi eri yksikköä, on, siis tämä nauhuriosa on omana. Että niin kuin, jos sulla on semmoinen kamerayksikkö, niin sä oot voinut pistää tämän laukkuun ja sitten kytkeä sen kameran kiinni. Ja sitten nauhoitella tästä sitten sun kotivideon nauhoituksia sitten, että helvetin painava kyllä. Että niin kuin, tämä millä mä nyt kuvaan tämä 4K-kamera, niin tämä on huikeasti kyllä kevyempi. Kevyempi kamera kuin tämä hirveä beast, mikä tässä on, mutta on nää hienoja nää. Tässä on paljon kaikkea tämmöisiä namiskoita kyllä ja klikkaa nautinnollisesti, kun siitä painaa sitten, joo. Tämä ostin Kirpputorilta. Nää on niin vanhat, että oli pakko ostaa. Tää maksaa joku 10. Hyvin toimii, joskaan ei kuvanlaatu päätä huimaa, mutta onhan se hieno, siis tommonen kunnon vanhanaikainen. VHS-nauhuri tää Akai, sitten Akai Videocassette Recorder Model VS3EV. Ja hei, tässä on vielä tämmönen Infrared Remote Control Receiver, eli se on erikseen rakennettu tähän tää Remote Control Receiver, eli tää on ollut kyllä harvinaista herkkua sitten tämä kaukosäädin toiminto. Tähän mulla on jopa kaukosäädin tähän Betamaxiin, siis kumpaakin on kaukosäädin kyllä. Tässä on Vegaan, tässä on Betamaxin kaukosäädi. Ja siis tää toimii ihan kyllä. Sitten mulla on toiset VHS:t. Eli näillä mä yleensä kaappailen sit, jos mä en tuolla Super VHS:llä kaappa. Eli tässä on taas JVC:n Super VHS. Näitä mä en juuri ikinä käytä, koska
Tossa on jotenkin niin paljon surkeampi vielä se autotracking, eli välillä se ei toimi ollenkaan ja ihan paskaa tulee. Mutta nämä Sonyt on perus hyvät videot, niillä on kaapannut sitten. Tässä on mun tää Magic X. Tää on, että videoista tulee nämä AV-piuhat tähän kiinni ja sit sä vetäset sen sitten tällä USB-llä kiinni tietokoneeseen ja annat vaan kaapata sitten videoita. Tässä on mulla läppäri, mihin se piuha sitten voidaan liittää. Se on ihan perus ThinkPad IBM:ltä. Katsotaas vielä sitten, mitäs tässä oli. Täällähän mulla on ihan aito Video 2000 nauhuri. Juman kautta Philipsi VR2023 videokassetti recorder. On tehnyt aikaisemminkin esittelyvideon kyllä, kun se on ihan käytössä sitten. Ja jos tää voisi välittää tämmösen niinku elektroniikan hajun, kun mä avasin tän laatikon, niin se voisi välittyä nyt sinne kotikatsomoihin. Tässähän on kummalliset nämä liittimet kyllä, että mun piti ostaa ihan tämmönen niinku spesiaali johto sitä varten, että sai noin mysteeriset piuhat kiinni sitten, että semmoista piti tehdä, mutta uskokaa, se on toimiva peli kyllä. Tai ainakin silloin, kun mä viimeksi sitä käytin, mutta en oo nyt moneen vuoteen kyllä niin kuin tehnyt sillä yhtään mitään sitten. Takakaiuttimet, siinä on mun left takakaiutin, eli samasta puusta veistetty kuin noi etukaiuttimet. En nyt muista näitten merkkiä, mutta niin kuin ihan hyvät peruskaiuttimet ne oli sitten. Ja kyllähän näistä ääntä sitten lähtee ihan varmasti. Ja sit mulla on hei surround-kaiutin, takasurround-kaiutin. Oho, onpas siinä pölyä ja sitten se on vielä ihan väärin päinkin, mä oon tönässyt sen. Mulla ei nyt kauhean niin hyvin tää kämppä ei ole välttämättä kauhean parhaan mahdollisen muotoinen tätä varten, mutta kyllä se nyt menettelee. Eli vasen takasurround-kaiutin on siinä ja sitten mulla on täällä oikea takasurround-kaiutin. Tääkin on ihan päin helvettejä. Oikea surround-kaiutin ja sitten oikea takakaiutin sitten. Joo, semmoitteet kaiuttimetkin tässä on pakko olla. Eli kuten osaatte laskea siinä sitten, niin mulla on 6 kaiutinta yhteensä plus sitten subwooferi, eli 6.1, koska ei ole etukaiutinta, koska se meni rikki. Juu, sit vielä lopussa mennään kattoon tänne parvelle. Tätä ette ole varmaan ikinä nähnyt videolla, mutta mennäänpä katsoon paikkaa, jossa Vilho nukkuu sitten öisin jo. Siellä on tää mun 3D-televisio, mistä mä aikaisemmin tuossa puhuin, eli toli Samsungi taitaa olla, joo. Niin, siellähän se lukee tosiaan. Eli tää aikaisemmin, tää mun toinen, tää aluekoodivapaa Blu-ray-soitin oli täällä, mutta koska toi vanha meni rikki, niin mulla on sitten 3D-soittimena on siellä vanha kunnon Sotaratsu PS3 kyllä. Siinä on ohjaa, en oo kyllä muista, en oo aikoihin kyllä mitään pelannut, mutta siellä pelaaminenkin onnistu. Sitten jos mietitte, mikä tää on, niin siis tää on ihan toi, tää on tämmönen tuuletin, että mä oon sen tänne ylös roudannut, koska täällä tuppaa täällä parvella olevan välillä vähän semmonen tunkkainen ilma, niin tää tuuletin kyllä hoitaa kaikki semmoset ongelmat sitten, että mutta joo, siinä oli mun laitteisto-update vuodelle 2021. Toivottavasti tää vastasi nyt moniin kysymyksiin, mitä siellä on katsojat esittänyt sitten. Ja toivottavasti tää uusi kamera nyt on toiminut hyvin ja taltioinut semmoista matskua, mitä mä voin käyttää. Ja äänet ja kaikki tämmöset kuuluu hyvin. Meikäläinen testaa nyt zoomia tässä ja zooma, oi, sieltähän näet hienosti tähtien sota tuli esille ja mitä muuta. Ja näköjään hienosti pysyy stabiilina tää kuva, vaikka zoomaa kuinka pirusti. Noin. Semmonen pieni huipennus tähän loppuun. Ai, siellä on kyllä Life of a VHS man, vai mitä? Heittäkää mulle kommenttia, mitä tykkäsitte tästä mun esittelyvideosta. Ja jos tuli jotain kysymyksiä, niin pistäkää ihmeessä kysymystä tulemaan. Minä koitan vastata teille parhaani mukaan. Ja jos ei mitään muuta, niin muistahan tykätä, seurata kanavaa ja
ja painaa sitä tykkäysnappia ja painaa sitä liittymisnappia, jos haluatte katsoa ja liittyä tuota kanavan sponsorijäseneksi. Kiitoksia seurastanne ja me palaamme sitten tuota myöhemmin taas uusissa hienoissa ohjelmissa. Nyt se on meikältä moroa.